laisetaan vittu. Ei kun tuohon... Kato se kylpä seisoo tuolla. Se on punainen mulkku. Laitetaan tuohon YouTubeen. Noniin. Nyt lähti emäntä karkuun. Mulkku seisoo saatana. Se on punainen. Kato, silloin toi häntä ihan pystyssä. Kato, nyt se menee takaa. Se ottaa sitä kiinni. Mitä se nyt tekee? Nuolen mulkku. Pesee sen. Vittu mikä outo. Me ollaan saatu todistettua aika paljon kaikkea kivaa. Näitä. No näin. Kun mä ihmettelen miten se meni noin tommoset pesi mulkku. Tossa on emäntä. Isompi on isäntä, mikä köyri kuin kani. Ai ne on eronnut jo. Ei vielä. No niin. Hetkinen. Käännä valoa. Tää on muuten eri rotu. Täällä on valkoinen raita selässä. No tää... Ei oo kyllä sama rotu, samanlainen häntä. Hei nyt tuo naaras lähti uroksen perään. Tuo häntä on hassusti tota seinää myöten. Kato, tulee ihan vino. Ihan vinos. Nyt se kääntyy. Nuole mulkku. Pissy. Kives. Näytä valoa nyt. Eikö nyt lopeta? Mä en jaksa enää pitää mitään käsiä.